Tänään kasataan Asus PPA Limitless pelitietokone. Meillä on Emona Z690F Gaming. Täytyy muuten sanoa, että mä tykkään näistä uusista lankuista. Tää ulkonäkö on kyllä. Tää on vielä parempi. Mä tykkään tästä. Eteenpäin mennään koko ajan. Ja tästä. Toi on kyllä paras. Tää on kyllä yksi parhaimpia työkaluja. Sitten jos haluaa semmoisen pirkkaniksin, niin viivotin ja sitten näytöohjaimesta, niin sitten sä saat vanhasta pois sen näin. Tiedätkö, kun sulla on ahdas kotelo, sulla on NHD 15 osa ja sitten sulla on tää klipsu kiinni ja sulla ei oo tätä nappia. Sittenhän me tullaan viivottimen kanssa. Aukaises. Erikoistyökalu. Prosessorina Intel 12700K. Kuita onkin taas näin vaikea, mulla jäi taas hanskakin. Sitten katsotaan millainen kiinnitys, koska täällä on nykyään tämmönen muovi, tämmönen Legois tuttu lukite. Meillähän on muistina Kingston Fury Beast DDR5. Paljon meillä on? 32 gigaa. 5600 MHz, siellä 40. 32 gigaa. Kingston Fury Beast DDR5 5600 CL40. Tässä rupeaa olemaan niin sanotusti kova meno. Bitti kulkee. Mitäs seuraavaksi? Sitten me laitetaan Aion kiinnikkeet. Aiot laittaa kiinnikkeet vai? Mihin reikään mun pitäisi niin nämä kannat saada? Sisemmät vai? No tässä ei ole semmoista lukitet kato, ja sitten kun mä lasken tän tohon, niin sitten se heilahtaa sen verran. Uusi taktiikka. Joo, tälleen mä en normaalisti tee, mutta kun mun piti kohdistaa toi, se lähti taas karkuun toi. Se ei tullut suoraan tosta läpi tosta emolevystä. Hei, nyt meillä on emolevy valmis. Laitetaan nää tänne pöydän reunaan, koska meidän aio tulee sille kiinni ja tossa on meidän aion ruuvit. Sitten emolevy sivuun, otetaan kotelo pöydälle. Kotelonahan meillä on Asus TUF Gaming GT501. Taas. Mä katsoin, että mitä sä alat puukottaa sitä koteloa. Mutta... Mä oon näin erikoistaktinen äijä. Onks se valmis? Hei. Kyllä sä sovit. Video on kuin video. Ei, tuliko se kertoa meille tosta Nvidia Reflexistä? Ei hetki aika puhua Nvidia. Hetki aika puhua Nvidia Reflexistä, joka pienentää hiiren ja näytön välistä latenssia huomattavasti. Ai. Edes vähän. Ei viikset. Tuo se backplate kunnon kiinni. Enää se on nykyään irrolla. Ah, mulla on ongelma. Mulla on minikrippussi kiinni. Ja vaan mulla yksi käsi. Kiinni, käytös. Hei, voitko sä auttaa? Moi. Okay. Paljon pistää? 9. 9. Tasa. 4. 9. N, Y, T, nyt. Mä sain yhden kiinni. No, se on mun mielestä 1.9, se on ihan hyvä. Se oli kyllä hyvä. Meillä on yksi ruuvi häviksissä. No mitä hei, mä annan sulle 9 ruuvia. Mihin sä se yhden laitoit? Mihin sä se laitoit? No mä laitoin kaikki ne mitä sä annoit mun, niin mä laitoinkin. Ei oo. Älä eti enää. Kerroinko mä mikä jäähy meillä on? Niin. En mä kyllä muista. Meillä on Asusi LC360. Pitäis mun katsoa paperista vähän. Vähän. Asus ROG Ryujin 360. Menikö se oikein? Just se. Ryujin. Hyttrö.
Älä siis laita tota siihen videoon, kun sit se on kuitenkin, mä sanoin jotain väärällä kielellä, jotain... Loukkaat niin, jotain loukkaa, mulla ei mitään käyä, mitä mä yritän meemeillä, että se... Sit pistetään tahnaa. Mites päin tää tulee? Kuinka monta tuota kasipaikkaa sit meillä oli tossa? Näitä on ajamassa. Spoiler! Hei! Poverina Rockstrix 850 wattinen Gold hyötysuhteella oleva virtalähde. Onks meillä täällä se pyörivä alusta jo? Onhan meillä ollut koko aika pyörivä alusta. Älä viitti! Minkä takia mä nostelen tätä? Koska on tää aika paljon kivempi näin tehdä. Ei tää riitä. Joku on niputtanut liian piukkaan. Noin. Uusyri alakautta. Let's go. Niin eli tää... Et oo tosissas! Mut mikä järki, että täällä on kolme... Täällä on kaksi ARGB-headeri. Ja täällä on kolmas. Mut meillä on yksi RGB-headeri. Yleensä nää on siis tälleen, RGB ja ARGB. Saaks vaipua synkkyyteen? No pakko, mun on se tonne ylös vetää sitä. Voitko sä kertoa, mikä siinä viimeksi oli niin vaikeeta? Mä otin väärästä reiästä noin kaapelit. Itse asiassa mä otin nyttenkin. Tätä mä just tarkoitan sille, että mä en nyt jäänyt tappelemaan tähän, mutta tajusin heti sen, että hei, he on väärässä. Vaimo soittaa. Yes, moro. No niin, vaimokin pääsi videolle. Hyvä vaimo. Minkä näköinen? Onks ihan ok? Haluatko sä näyttää tän ja pyytää kommenttia? Mitä sä vastaat siihen myrskyyn sit, kun sieltä tulee? Tää on hyvä hanskois. Tiedätkö mi... Tiedätkö mitä mä tajusin? No? Muistatko sä, kun mä heitin silloin aikaisemmin ne kaks ruuviroskia? Tiedätkö mistä ne on? Tästä. Kato, kun Keijo puhui aikaisemmin niistä poveriruuveista, niin mä ajattelin, että sillä oli joku pussillinen niitä tossa. Että ne oli sen jotain. Mut ei. Ne oli tän. Nyt sä kuvailet tän jo tahallaan. Miks sä teet tän mulle? Arvaa, kun on pussivaihtoehto, mihin kaikki ne on voinut mennä. Toinen. Löysin ne. Woohoo! Älkää heittäkö kesken kasauksen mitään pois. Mikä näyttis meillä oli? 12 giganen 3080. Kato. Se on jäänyt tosta tuota suojamuovia. Mä näin semmosen 980 Ti, mikä tuli pois koneesta päivityksen yhteydessä, missä oli vieläkin toi muovi. Arvaa kuin helposti se lähti tälleen 5 vuoden jälkeen. Ei lähtenyt. Katos, meidän USB-3 on nyt vähän edes. Voisitko? Valmis. Hei, meillä alkaa, tää alkaa näyttää tietokoneelta taas. Eiks niin? Kuka niputti nää näin piukkaan tänne?
Sitten meillä on täällä tämmönen kuppi ja kippo, joka toimii magneetilla. Toi on niin piukaskin, että mä en saa sitä. Sitten Asus PPA Limitless. Olkaa hyvä.